Moi ja tervetuloa takas konttivuokrauksen esittelyvideoiden pariin. Mun nimi on Juha ja tässä jaksossa käydään läpi pakastekontit. Tässä taustalla mikä näkyy, niin on 40 haikkari, eli siis tää HC korkeampi malli, 12 metriä pitkä. Ja niin kuin tuossa kyljessä näkyy, -40 +25 pystyy säätämään lämpötilaa tässä. Näiden kylmäkonttien käyttökohteita on aina ihan sitten tuolta niin kuin marjastuksesta hirviporukkoihin, kalastukseen, elintarvikkeiden säilytykseen, niin kun rakennetaan uusia tai korjataan vanhoja pakastehuoneita, niin nämä on niin kuin väistöpakastetiloina sitten tai kylmätiloina, mutta sitten sekä myös jotkut rakentajat ottaa näitä ihan niin kuin vakituiseksi kiinteäksi niin pakaste- ja kylmätiloiksi. Sitten myös näiden käyttö menee ihan teollisuuteen, että kun testataan, tehdään tuotekehitystä esimerkiksi, niin ihan erilaisissa teollisuuden tai eri alojen komponenteissa, autoissa ja näin poispäin, kun pitää testata jossain tietyssä ajassa, se pitää olla X määrä 48 tuntia vaikka -40 asteessa, miten se sitten käyttäytyy siinä ja reagoi siihen lämpötilaan. Ja tämä on nyt tämä pakastekontin perä, missä on tämä koneisto. Ja niin kuin tässä näkyy, niin tämä on nyt uusin kontti ja markkinoiden tehokkain malli, mitä on, eli Thermo King Magnum Plussa. Ja tämä on asiakkaalle tosi helppo käyttöön, että tämä on MP4000 näytöllä, että siitä ei tarvitse sillä lailla niin olla välttämättä kiinnostunutkaan tai tietoinen, mutta tämä on niin kuin, että tässä nähdään, tässä on käynnistysnappi, PTI-testi, kun se tehdään silloin, kun se myydään kautta vuokrataan asiakkaalle tämmöinen kontti, niin me katsotaan, että se kertoo sen, että siellä koneessa on jäähdytinestettä ja se kone toimii niin kuinka sen kuuluu. Sitten on ihan tässä, että kun tämä näyttö on päällä, niin täällä saa ihan asetukset ja sieltä saa, tossa on up ja down ja sä pystyt säätämään sitä lämpötilaa sitten ylös tai alas, että mihin sä haluat. Sitten useita metriä pitkä johto, 3.2 voimavirta, niin voi kytkeä vähän pitemmänkin matkan päästä, mutta täältä se kytketään sitten virtaan, kone päälle, haluttu lämpötila ja F4 lukee, että hyväksy, niin sä hyväksyt, se kone alkaa jäähyttää kautta lämmittää se lämpötila haluttuun lämpötilaan. Ja tää nyt on Thermo King Magnum Plus. Sitten on olemassa Carrieri ja Daikin. Että jos haluaa, niin kun alkaa miettiä hankintaa tai vuokrausta, että miksi näitä on sitten muutama eri mallia, niin hyvä muistisääntö on, että Thermo King on niin kuin pakastekonttien tai kylmäkonttien Mercedesi ja sitten Carrieri on Volkswagen ja Daikin on sitten vaikka Toyota. Ja toimintaperiaatehan kaikissa on sama, mutta niissä käytetään erilaisia jäähdytinesteitä, se kone on tehty vähän erillä tavalla, niissä on erilaisia osia ja komponentteja, mutta meidän kautta on saatavilla kaikkiin huollot ja varaosat, että se ei ole siitäkään kiinni, että mitä käyttää. Tässä vieressä meillä on sitten samanlainen kuin tämä on 20 HC kylmäkontti, sama koneisto, uusi. Että ei mitään eroa tähän, että se on vaan lyhyempi. Niin, ja sittenhän tätä on saatavilla myös niin kuin vielä se 10 jalkainen, eli se 3 metriä pitkin. Se on se pieni, mitä saa. Ja monesti, no onhan koneetkin pääsääntöisesti yleensä valkoisia, että tämä valkoinen värihän, nämä on aina valkoisia, niin se ei viittaa siihen, että kun tämä on niin kuin kylmä tai pakastetila, vaan sen oikea syyhän siinä on se, että valkoinen imee kaikista vähiten lämpöä, jolloin se ominaisuus ja se toimivuus on kaikista parhaimmillaan. Toki näitä saa lisävarusteena sitten, jos haluaa maalattuna. Ja näissähän on uretani-eristys kauttaaltaan sisällä tai tuolla välissä ja mennään katsomaan nyt tonne kontin sisälle. Niin ja se sitten tästä, ennen kuin mennään sisälle, niin tämä oven toiminta. Niin, no tää on nyt auki, mutta sitten kun pannaan lukkoon, niin se käännetään avaimella lukkoasentoon, jolloin tämä nappi ei mene edes pohjaa, niin tätä ei saa auki. Sitten kun kontti avataan, niin painetaan näissä uusissa, missä on tämä Easy Door, eli yhden kahvan ovi, niin napista, jolloin nämä salvat loksahtaa ja väännetään. Ja tämä Easy Door idea on se, että tämä on tämä pitkä yhden kahvan varsi, niin tässä on enemmän vipuvartta, tämä on helpompi ja kevyempi käyttää. Kun sitten taas vanhoissa, niin niissä on molemmissa ovissa on nämä normaalit kahvat. Ja tää on nyt meidän vuokrakalustossa molemmat, eli näissä on
PVC-muoviverhot, mitkä saadaan sitten levitetty tähän eteen. Tasainen lattia. Tasainen lattia on uusissa pakastekonteissa. Ja sitten on ihan valaistus löytyy. Ja lisävarusteenahan näihin on saatavilla se, niin kuin mä sanoin, se maalaus, mutta sitten on saatavilla erilaisia. Mä voisin näyttää tämän rampin tästä, niin kun aukastaa vielä. Oho. Tää toinen ovi, niin nähdään paremmin. Niin tähän on saatavilla niinku ramppi, että se on ton yhden oven levyinen, mutta voi saada niinku laittaa 2 tai sitten yhden leveämmänkin. Mutta se tulee tähän ja saadaan sitä kautta rullakot työnnetty ylös ja se ei tyssää. Mutta sitten taas vanhoissa käytetyissä pakastekonteissa, mitkä on vähän vanhempia, niin niissä on yleensä se teeritila-lattia, että niissä on vähän isompi se väli sitten. Niin tässä on etuna se, että tätä on helppo putsata ja pitää ja siirrellä tavaraa täällä, mutta ei se teeritiläkään huono ole sillä tavalla, että sehän on totta kai suunniteltu, että sinne ei mene mikään rullakon pyörä väliin ja sitten se jää sinne niin kuin jumiin, että kyllä sen saa, se menee siellä ihan yhtä lailla, mutta ja niissäkin on myös se, että täällä alhaallahan näkyy sitten tämä, mihin kun tää sulatetaan tai muuta, niin tänne näihin noihin pieniin reikiin, noihin kaivoihin, niin saa sitten se sulan veden pois sieltä. Ja käyntiovet on lisävarusteita myös, että ne ei ole ihan normaalia käyntiovia, että ne on semmoisia niin kuin pakasteominaisuuksia, siellä on samat eristeet, välissä on tiivistetty oikealla tavalla, että se ei pääse sieltä hohkaan sit se kylmä tai ulkoa lämmintä tai kummin päin vaan niin sisälle tai ulos. Ja sitten näissähän muuten käytöstä nyt kun ollaan sisällä, niin rosteri-alumiinipinnat on niin käytössä se, että ovia ei saa pitää auki sillä lailla, että mä nyt haen tältä tavaraa, jätetään ovi vähän raolleen vaan, että mä en viitti aukasta sitä tai jaksa. Koska tämä kone, täällä on antureita, niin se tunnistaa sen, että aha, nyt jostakin vuotaa, niin se alkaa jähyttää enemmän, jähytysnestettä kuluu enemmän, koneisto on kovemmilla koko aika. Niin sen takia, toki jos sä haet tästä tavaraa ja viet tohon, niin sen aika, mutta se, että jaha, siellä joku kyselee varmaan pakastekonttia, niin vaikka ei vielä julkaistukaan tätä videoa, mutta se, että niin sitten aina kun sitä ei tarvitse sitä konttia, niin ovet kiinni ja lastauksesta täyttämistä sen verran, että täältähän se puhaltaa sitä haluttua lämpötilaa tuolta alhaalta ylhäältä, niin täällä näkyy nämä tarrat, niin tohon asti, siinä voi olla erilaisetkin tarrat, mutta se kuitenkin, että se on se max load korkeus, mihin asti saa laittaa. Eli että se ei mene täältä umpeen nämä puhallusaukot sitten, että se kone ei vaan puhalla siihen ensimmäiseen laatikkoon kautta, mikä tuossa nyt on edes, jolloin se ei pääse se ilma kiertämään ja muut ei jähdyty tai mene siihen haluttuun lämpötilaan, että se pääsee vapaasti kiertämään täällä. Ja oikeastaan kaikki oli tässä ja tällä jaksolla tällä kertaa. Pysykää kanavalla. Katsotaan mitä kontteja me saadaan tässä muutamien päivien sisään tuohon, kun aletaan pikkuhiljaa siirtyä erikoisempiin kontteihin niin pihalle ja käydään niitä sitten läpi ja vähän, että saatte kiinni, että mitä mahdollisuuksia näistä on, vaikka mielikuvitushan se on vaan rajana, mutta näette vähän erilaisia malleja. Kiitos, heidop!